On kyllä mielenkiintoinen herkku. Nämä on siis mehiläisen toukkia, siis nyt ollaan niinku hyönteislinjalla. Terveisiä vaan täältä Suomesta. Pieni pysäytys tähän kohtaan ennen kuin laitan tuon oikein videon pyörimään. Tämä kyseinen video on siis viimeinen Thaimaa-video tuolta reissulta, joten kannattaa nauttia tästä, ottaa mukava asento. Ainakin mä nautin tehdä tämän video, joten toivottavasti te nautitte myös katsoa tätä videota. Ja miten te pystytte jeesaamaan mua, että mä pystyn jatkossa tekemään tällaisia mahtavia reissuja ja tehdä näitä videoita teille, niin ihan ilmaiseksi pystyy jeesata, eli tykkäämällä näistä videoista, klik, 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 ja sitten tilaamalla mun kanava, jos et ole sitä vielä tehnyt. Ja nämä molemmat on siis aivan täysin ilmaisia, joten kannattaa ne tehdä, jos te tykkäätte näitä videoita katsoa, mutta sen pidemmittä jorinoitta, niin mennäänpä tämän videon pariin. Koittakaa nauttia, kuulkaas. Mä ainakin nautin. Terveisiä täältä Pohjois-Taimaasta. Ollaan Mekampongissa, sellaisessa aivan pienessä kylässä täällä Pohjois-Taimaassa lähellä Chiang Maita. Ajattelin, että tää on kyllä sellainen retki, että tästä kyllä pitää tehdä erillinen video ja tässä se nyt tulee. On täällä siis 2 päivää, kuvaan molemmat päivät. Tän ensimmäisen päivän nyt on nimittäin jo ilta pian tulossa, niin tämän päivän ja sitten tällä videolla on myös vielä huominen päivä, mitä kaikkea sitten tuleekaan tehtyä. Lensin tänään Bangkokista Chiang Maihin ja sitten siitä Chiang Maista vielä autokyydillä kesti noin vähän yli tunnin tänne Mekampongiin, eli tänne pieneen taimaalaiseen kylään, mikä on ihan keskellä, ei mitään, niin kuin täältä näkyy täällä. On tällainen pikkukylä ja ollaan keskellä metsää, että täällä on kyllä mukava olla. Juuri hetki sitten pääsin tänne paikan päälle ja pääsin huoneeseenkin ja tällä hetkellä istun täällä huoneen kattoterassilla tai kattoterassilla. No kyllä tämä nyt vähän niin kuin kattoterassi on. Mä voin esitellä tuo huonetta vähän enemmän. Kämpän esittelyn jälkeen on hyvä aika lähteä syömään. On muuten mehut aika lopussa, jos ymmärrätte mitä meinaan, että on tullut matkustettua tänään sen verran, että voi olla, että otetaan tänään vähän rennommin, käydään syömässä ja varmaan tilaillaan ruokaa, varmaan grillataan tuossa kattoterassilla vaikka tänään ja sitten huomenna on se pääpäivä, lähdetään oikein kunnolla tutkimaan tätä paikkaa, tätä kylää, mutta katsellaan nyt vähän ympärille tuossa samalla kun mennään ruokapaikoille. Tässä on toinen huonetyyppi, siellä on ovikin auki, mutta tässä on vähän näkymää. On täälläkin ihan kivan näköiset näkymät. Tuolla menee pikku puro tuolla alhaalla, lorisee mukavasti. Ja maisemat on kans ihan kivat. Kyllä tässä kelpaa. Silmät lepää. Siinä on paikallinen K-marketti, mikä on ihan tuossa meidän lähellä. Tuossa on meidän kämppä, niin se tuolla ylhäällä, niin tässä on nyt sää K-marketti. Käydään kattos. Täällä on vaikka ja mitä mielenkiintoista. Oikein voisi alkaa shoppailemaan, kuulkaas. Tää on hyvää kastiketta. Nyt on päästy ravintolalle asti, tästä on ihan kivat näkymät, tässä on mukava syödä. Kaosoita pitää varmaan syödä, kun ollaan pohjoisessa, siinä on kanalla tai sitten naudalla. Mä otan tällä kertaa naudalla, 129 on hinta, tossa on kuva siitä, tuolta pitäisi näyttää. Kaosoi on aina hyvää, katsotaan onko täällä. Tää pitäisi olla siis aika suosittu kaosoi-ravintola täällä Mekampongissa. Aika pikku kylä, niin katsotaan minkälaista ruokaa täällä on, mistä sitten tietää ennen kuin on maistanut. Jollakin oli synttärit, onneksi olkoon vaan. Annos tuli aika nopeasti pöytään, siinä tuli myös kylkeen nuo, noita voi laittaa sitten tonne keiton sekaan niin paljon kuin haluaa. Ja on muuten aika hyvän näköinen nauta, ainakin näyttää tosi hyvältä.
Keittokin näyttää hyvälle ja tuoksut on hyvät. Mikä voisi mennä enää vikaan? Maistetaanpa ihan vain pelkkää tätä keittoa, mille tää maistuu. On. Tosi hyvän makuinen. Just mille kuuluukin maistua. Sitten näitä kuivattuja nuudeleita, mitkä menee sellaiseksi lötköiksi tuolla keitossa loppujen lopuksi. Eihän näissä kauheasti makua, mutta tämän keiton kanssa niin toimii. Sitten vielä nautaa. Kyllä toimii. Sitten vielä lisäällään näitä kaikenlaisia juttuja tänne sekaan, niin tulee vielä paremmat maut, kuulkaas. Sinne vaan sekaan. Unohdin mainita, että täällä on ihan nuudeliakin, ei vaan kuivattua nuudelia, vaan ihan tällaista kunnon nuudeliakin täällä pohjalla. Se oli vaan tuolla piilossa. Joo, mä syön nyt tää. Oli kuulkaas niin hyvä, että söin koko sopankin pois. Kaikki meni pois lautaselta. 4,5/5. On tosta kyllä vaikea parantaa, mutta kai siinä nyt pieni parantamisen varakin on, mutta ei oikein mitään valitettavaa löydy. Ja paljon oli lihaa, nautaa oli paljon, ei oltu pihistelty sen kanssa. Niin. Tää koko katu on täynnä eri ruokia. Pitää varmaan huomenna sitten testailla vähän sitä sun tätä täältä. Kokeillaan kaikenlaista, mitä vaan löydetään täältä, mutta ei tänään, koska nyt ollaan jo vähän täynnä ja illasta pitää vielä grillata. Paitsi että se oli kyllä niin hyvän näköistä pehmistä, että pitäisi nyt kokeilla sitten pehmistä. Siinä on kaikki maut. Mennään luultavasti tuolla suklaalla ehkä. En ole vielä päättänyt. Otin sittenkin ton 2 maun, eli siinä tulee vanilla ja suklaa, eli saadaan maistella vähän molempia samaan aikaan. Siellä nyt alkoi vääntämään meidän jätskiä. Toiselle puolelle suklaata, toiselle puolelle vaniljaa. Mikä voisi mennä pieleen? No aika moni asia. Siinä nyt on jätski, näin päin se vissiin kuuluisi olla oikein höyryääkin. Onko se niin kylmä vai mikä homma tässä nyt oikein on? Kivan näköinen, aika isokin. No niin, sitten makutesti. Otetaan molempia makuja samaan aikaan. No joo, kyllä se pehmikselle maistuu. Tää on kyllä jännä, kun tää höyryää. Täällä ei olisi mitenkään kauhean kuuma, mutta silti. Tää on vaan niin kylmää vissiin. Ihan hyvä pehmis. 3,5/5. On parempiakin syönyt, mutta kyllä tämä hyvä on. 3,5/5 sen takia, koska tää on vähän liian jäinen. Tässä saisi olla ehkä enemmän maitoa. Tähän on varmaan sekoitettu vettä tai jotakin. Mutta sellainen niin kuin jään maku vähän tästä niin kuin puskee. Tai se tekstuuri, kyllä te tiedätte. Huomenta vaan, pitäisi lähteä aamupalalle. Täällä on nimittäin oikeasti aamupalatarjoilu, kun ei ole mikään buffetti, mutta niin kuin jonkunlainen aamupalasetti, en tiedä yhtään minkälainen, mutta lähdetään katsomaan tässä pian. Täällä on yllättävän kylmä, jos vertaa tonne Bangkokkiin ja Hua Hiniin, missä on tullut nyt lähiaikoina pyörittyä, niin siellä on ollut yli 30, nyt on 21 lämmintä ja tänään näyttää, että korkeimmillaan olisi 24, eli täällä saa oikein laittaa kuulkaa takin päälle. Eilen illasta tuli vähän grillailtua tässä parvekkeella. Tossa toi grilli on edessä, antakaa kun mä näytän. Tässä näin grillailtiin ja näkeekin, että se on aivan musta tuo grilli, niin kuin sen kuuluukin olla, kun on oikein kunnolla grillattu. Mutta oli hieman säätämistä tämän kanssa, kun tästä loppu kaasupullot kesken kaiken ja sitten noi työntekijät ei vastannut puhelimiin, niin meillä ei ollut kaasua hetken aikaa, piti viedä lihoja jääkaappia ja muuta, mutta kyllä saatiin kaikki kuitenkin syötyä, että loppujen lopuksi kaikki hyvin. Tämän päivän suunnitelmat on siis lähteä syömään kaikenlaista ihmeellistä ruokaa ja lähteä vähän katselemaan paikkoja. Pitää tuonne mennä aamupalalle. Tästä on joku 100 metriä, pitää mennä tuonne ylämäkiin ja sitten luultavasti mennään vielä tuonne vähän ylemmäs aamupalan jälkeen kahville tuonne nuo. Täällä olisi myös vesiputous aika lähellä, pitäisi ehkä ottaa jopa autokyyti, jos sinne menisi, se voisi ehkä käydä tänään katsomassa. Sitten mennään tuonne ihan kadulle vaan pyörimään ja maistelemaan ruokaa. Täällä on kaikenlaista mielenkiintoista ruokaa, kun ollaan täällä pohjoisessa ja mä en ole oikein näitä pohjoisen ruokia syönyt. Sen pidemmittä puheitta niin lähdetään etsimään tuota aamupalaa ja käydään katsomaan, miltä se oikein maistuu.
Aamupala oli aika 1/5 tai no 1,5/5, koska Nutella-leipä toimi. Sehän ei voi pettää, kun laittaa paahtoleivän paahtimeen ja laittaa Nutellaa päälle, niin se on aina hyvää, oli mikä oli. Mutta muuten oli kyllä vähän nihkeä tarjonta, mutta tällä mennään. Ehkä huomenna ei välttämättä tarvitse enää käydä, voi mennä johonkin muuallekin syömään. Mutta nyt lähdetään tonne vuoren päälle tai tonne ylös ainakin kävellään, niin kahvilaan. Lähdetään katsomaan. Siinä on kivan näköinen pieni kahvila tai teepaikka, mistä saa teetä tai kahvia, mutta ei siinä kyllä myyjää ole tällä hetkellä. Mutta me lähdetään kävelemään nyt tänne ylöspäin. Tie menee tänne päin ja lopulta ollaan sitten siellä kahvilalla. Mikäköhän tuo? Varmaan joku talo. Paikallinen bussipysäkki tai taksipysäkki. Kivan näköiset tuolit tossa. Ainakin 3 ihmistä pystyy odottaa tässä kyytiä. Siinä näkyy vähän aikataulua. 9 on mennyt jo. Taksi on hakenut jo, mutta 11, jos tähän jäisi vielä pariksi tunniksi venailemaan, niin sais kyydi. Minneköhän nämä portaat vie? Ei jaksa nyt selvittää, koska tarvii kahvia. Mä oon kiertänyt nyt aivan liian pitkän matkan, koska mä kävelin tuolta aikoja sitten, niin täältä olisi päässyt tätä kautta ylös. Eli täällä olisi ollut tällainen oikotie niin sanotusti, mutta ei tullut nyt sitten käytettyä. Koira lähti nyt meidän kanssa sitten kahvilaan, mutta sitä nyt vähän hengästyttää, kun on ylämäki. Koirakaan jaksaa ylämäkeen. Tekeekö tiukkaa, bro? Tosiaan tuli nyt vähän kierrettyä pidempi reitti, kun Google Maps ei tiennyt noita oikoreittejä. Mistä minä olisin voinut tietää? Nyt tiedän, jos toisen kerran tuu vielä tänne. Nyt on kahvila löytynyt. Joo. Toivottavasti kahvi on hyvää, mutta ainakin maisema on hieno. Otin nyt ton malt coffeen, mikä onkaan. En tiedä mitä siihen tulee, mutta otettiin se jääkahvina. Katsotaan mitä sieltä tulee, nyt oikein jännittää. Kahvi tuli, siinä on nyt se malt coffee. Tää on ilmeisesti vähän niinku cappuccino, mutta jotakin ihmeellistä tuohon päälle tulee. Jotakin vaahtoa tai jotakin siemeniä, mä en ole ihan varma. Makuhan se ratkaisee, eikö niin? Joo, ihan kivalle näyttää. Nyt maistetaan tätä kippis. Tosi vahvan makuinen, mutta hyvä. Tosi hyvä kahvi. Mä en tiedä mikä toi erikoisuus tässä on, mutta tällaiselle cappuccinolle tää maistuu. Jotakin tuossa päällä on, ehkä mä en vielä sitä maistanut, mutta tosi vahvan makuinen, mutta hyvällä lailla. Netistä katsottiin, että täällä Meganpongissa asuu 120 perhettä. En tiedä väkiluvusta ihan tasan tarkalleen, mutta perheitä 120, eli kuulostaa kyllä aika vähälle. Eli pienestä kylästä on kyllä kyse ja elinkeinot on turismi, sitten kasvatetaan kahvia ja teetä. Siinä on niinku elinkeinot, mistä se raha tulee. Kyllä se huomaa, että täällä kasvatetaan kahvia, nimittäin oli kyllä todella hyvä kahvi. Mä annan jopa 5/5. En ole hetken juonut näin hyvää kahvia. Voisi jopa ottaa toisen samanlaisen, oikeesti. Vähän alkoi tihkuttamaan sadetta, mutta täältä itse asiassa näkee jopa meidän kämpän parvekkeelle. Mä en osaa ehkä osoittaa aivan tasan tarkalleen. No osaan mä, se on tossa noin. Siellä näkyy se meidän grilli, mikä on siellä pöydällä. Tai itse asiassa se on nyt kadonnut sieltä, kun siellä on käynyt siivoojat. Sitten se oli vielä 10 minuuttia sitten se grillikin tuolla pöydällä, mutta siellä on siivoojat, kuulkaa käynyt. Netissä myös luki, että tämä kahvila on korkein kohta tätä kylää ja tämä on täällä niinku vuoren nyppylällä ja tuolla se kylä onkin takana, niin joo, sellainen fun fact. Vielä hetki nautitaan maisemista ja pian tulee kyyti hakemaan, lähdetään vesiputouksille, mikä on tässä lähellä, ei jaksa kävellä enää, kun tuli tänne ylös käveltyä. Ja olisi joku puolen tunnin kävely, niin kyllä se nyt autolla mennään. Tervetuloa vesiputouksille. Kuuluukohan mun ääni, kun mä oon näin kaukana kamerasta? Luultavasti kuuluu. Tässä on kuulemma 7 eri kerrosta, eli päästään vielä paljon ylemmäs tonne ja päästään näkemään paljon enemmän. Tässä on vaan ihan tää loppupää. Oon kyllä useilla vesiputouksilla käynyt täällä Thaimaassa. Tää on kyllä aika hieno, voi sanoa. Jatketaan ylöspäin. No on eka kerros nyt nähty. Vielä 6 jäljellä. Täällä on oikein varoituskyltikki, että varokaa, täällä on vesiputous. No jaa, taisin sen jo tajuta. Mutta onhan se hyvä, että varoitellaan. Pysyy sitten valppaana. Tää ylempi taso on vielä hienompi kuin tuo äskeinen. Tää on kunnon vesiputous. Nice.
Nämä vesiputoukset on siitä vähän kinkkisiä, että riippuu vähän vuoden ajasta, että tuleeko sieltä kuinka paljon vettä. Joskus ei tule ollenkaan vettä, että jos on oikein kuuma aika, vettä ei tule ollenkaan. Ja mikä vesiputous on ilman vettä? No ei se kyllä vesiputous siinä kohtaa enää ole. Kun hengästyttää, kuulkaa. Nyt on taas joku taso tässä. Mä pilaan nämä hienot maisemat mun ähkinnällä. Varmaan pitäisi vaan kuvata maisemia ja olla itse hiljaa, niin olisi varmaan paljon parempi. Nyt on vähän jännemmän näköiset rappuset. Pitää varmaan vähän keskittyä, ettei tiputa kuulkaa alas. Jos tää vesiputous olisi jossakin oikein suositus turistikohteessa, niin täällä ei pystyisi kävelemään edes kunnolla. Tää ei olisi edes mukavaa, mä en välttämättä tulisi. Mut nyt oikeesti täällä saa olla melkein yksin. Muutama hassu kaveri tossa on pyörinyt, mutta näin hieno vesiputous ja täällä saa olla melkein yksin. Mikä olisi parempaa? Suosituissa turistikohteissa niin on paljon huonompia vesiputouksia, ei ole näin hienoja ja ne on aivan täysin täynnä, että tulkaa tänne. Ja jos ette itse pääse tulemaan tai ette halua tulla, niin katsokaa sitten näiltä mun videolta. Kyllä siinäkin vähän pääsee jo mukaan fiilikseen. Nyt on este, sitä ei voi ylittää, sitä ei voi kiertää, mutta ali voi mennä. Sitten mennään ali. Nyt on varmaan päätepysäkki, koska tähän on tällainen iso puu kaatunut. En tiedä, onko tämä kaadettu tähän tahallaan vai onko se vain itsestään kaatunut. Vähän näyttää silleen, että on itsestään kaatunut. Kyllä tuolta alta voisi vielä ryömiä, mutta on oikeasti aika ahdas kolo. En näe kyllä kannattavaksi, ei tuolla nyt enää ole. Kyllä toi niin jatkuu vielä tonne toi reitti, mutta eiköhän tää riitä. Alkaa jo vähän väsyttämään, tässä on nyt noustu aika ylös jo, niin annetaan kuulkaa olla. Ollaan varmaan hienommat paikat jo nähty toivottavasti. Kuvaaja käy vielä varmistaa, ettei jäänyt mitään kauhean kaunista tuolta näkemättä. Se ryömi kuulkaa tuolta. Pieni kun on, niin se pystyy siihen. Muutama kantarellikin siinä kasvaa puussa. Nyt lähdetään alaspäin, katsotaan kun ollaan tuolla alhaalla, niin palaillaan sitten uudelleen. Pom, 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 pom. Sellainen pikku fakta vielä unohtu sanoa, että noi kylän asukkaat täällä Mekampongissa, niin ne käyttää tästä vesiputouksesta tulevaa vettä oikeastaan pääsääntöisesti. Eli suurin osa niin kuin suihkuvedestä ynnä muusta vedestä tulee juuri täältä vesiputouksesta. Eli sellainen mielenkiintoinen pikku fakta. Ja en yhtään tiedä kuinka puhdasta toi vesi on. Näyttää aika puhtaalle, eli voi olla, että sitä voi jopa juodakin, mutta en nyt lähde maistamaan tässä videolla. Okei, jos 3000 tykkäystä tälle videolle, niin mä tuun uudelleen tänne kylään ja maistan tuota vettä tuosta vesiputouksesta. Tehdään diili, tykäkkää tästä videosta nyt. Ja älkää nyt kaikki siellä ruudun toisella puolella tykäkkö. Jos kaikki teistä tykkää tästä videosta, niin sit oikeesti varmaan tulee toi 3000 tykkäystä täyteen ja sit me joudun juoda täältä. Me juo yhden lasillisen, kokonaisen lasillisen. Okei, älkää kaikki tykäkkö, ok? Tultiin tähän ravintolalle syömään, ihan joku random ravintola tästä tieltä. Otettiin vähän pohjoisen makkaraa, testiin siitä. Sitten tollanen salaatti, jauhelihasalaatti ja sitten tahmeeta riisiä. Kuulostipa oudolle jauhelihasalaatti, mutta niin siinä lukee. Tulinen jauhelihasalaatti. Sillä mennä. Ruuat tuli pöytään, siinä on sitä pohjoisen makkaraa. Toi on muuten hyvää, omalla laillaan hyvää. Sitten on tahmeeriisi, sitten on tää jauhelihasalaatti. Ihan hyvän näköiset annokset on, ei mitään niinku valittamista. Ja siinä on matkaseurueen pöperöitä. En tiedä mitä se on, mutta hyvältä sekin näyttää. Nyt lähdetään maistamaan näitä kaikkia, mitä tässä nyt oli. Maistetaan vaikka ensin tää makkaraa. Mulla on tää riisikin kädessä tällä hetkellä, mutta makkara on siinä. Tuolta näyttää, kuulkaa, makkara. Pohjoisen makkara. Täällä on mausteita varmasti paljon, mutta tulista tää ei muistaakseni oo. Maistetaan. Todella yrttinen. Paljon sellaisia yrttejä tuolla seassa. Paljon makua, mehevä. Joo, hyvä makkara. Sitten otetaan tätä salaattia. Tätä riisiä kuuluu syödä tässä vähän niin kuin samaan aikaan. Eli vähän makkaraa ja sitten purasua riisistä. Sitten tää salaatti, te ette nyt näe, kun mä otan lusikallisen täältä, mutta mä otan. Siinä näkyy. Okei. Todella hyvä tää salaatti. Tää, tosi hyvä. En oo tuollaista maistanutkaan ennemmin. Ei oo yhtään tulinen, mutta silti aika hyvä. Toimii. On hyvä. Sitten vielä kurkku. Joku näitä pelkää, että tulee ruokamyrkytys, mutta meitsille ei ainakaan vielä tullut.
Makkara saa 3,5/5. Ihan hyvä makkara, voisin syödä uudelleenkin. Salaatti 4,5/5. Tämä toimii. Tämä toimii, jos joku. Hyvää. Ja riisi nyt on riisiä. Se on tahmeeta, mutta se on riisiä. Kaikki tietää, mille riisi maistuu. Tota makkaraa mä justiin söin äsken. Näyttää kyllä todella hyvältä tuossa grillissä. Oli se lautasellakin ihan hyvän näköinen. Todella hyvä ruokailu ja nyt tulee joku mopo, kuulkaa, musiikkien kanssa ohitte. Se oli hyvä lisäys tuohon videolle. Halpaa ja hyvää ruokaa, en nyt noita hintoja kertonut, mutta oli niin kuin siinä 80-70 patia per annos, eli mitä se nyt tekee, lähellä 2 € per annos, eli aika halpaa. Pohjois-Taimaa ei kyllä petä noissa ruuissa sitten koskaan. Täällä on kisu, pieni kisu. Nukkuuko se? Ei. Ei. Ystävällinen. Miau miau. Tuossa on mehiläisen toukki ja jotakin vastaavaa. Siinä mumma myy siis mehiläisen toukkia. Voisi niitä vaikka illemmalla maistaa, kun kävelään tuosta ohitte. Nimittäin nyt on kyllä niin täynnä tuon äskeisen ruokailun jälkeen, että katsotaan illemmalla. Paljon tällaisia matkamuistokauppoja täällä on ja ei ole edes mitenkään kalliita tavaroita täällä. Esimerkiksi jos ottaa vaikka tästä tällaisen joku ihme pupun tästä, käsin tehty varmaan, niin okei, se oli 150, se oli vähän kalliimpi, ei mitään. Tällaisia on jotain käsin tehtyjä laukkuja, ei nää ole kuin 70 patia tällainen, niin se on vähän alle 2 €, ei ole yhtään paha. En mä kyllä tiedä mitä täällä tekee, mutta kyllä tänne nyt jotakin varmaan laittaisi. Tossa on 50 patia, vähän yli euron, 1,30 € varmaan näin nopeasti laskettuna. Ei ole kyllä yhtään paha, vähän isompi, melkeinpä tasan 2 € tällainen. Yleensä tällaiset matkamuistokaupat on vähän kalliimpia, mutta tää ei oikeasti ole kallis, vaikka se eka tuote olikin vähän kallis, mutta ei sekään nyt oikeasti siis ole kallis suomalaisten lompakolle, mutta niin kuin aiemmin mainitsin, että täällä Meganpongissa valmistetaan paljon kahvia, niin täällä on myös paljon kahvia myynnissä ja muuten tuoksuu aika hyvälle. Tuossa on tällainen kohta, mistä voi tuoksahtaa, niin haistakaa tekin. Joo, siinä on sellaiset kahvihajut. 200 patia, eli joku 5,80 €. Tällainenkin voisi olla kiva viedä kotia ja maistella sitten kotona tätä kahvia. 10 patia tällainen pieni kampa, eikä ole edes mikään ihan mini-kampa, eli joku 27 senttiä. Nyt vielä toiseen kahvilaan, eihän nyt 2 kahvia päivään ole mikään suomalaiselle, joten kahvilaa kohti. Tuli myös mukaan kahvia tuolta kaupastakin, mitä katseltiin siinä. Jotakin kotiin vietäväksi Suomeenkin sitten. Täällä on kahvila uloskäynti, tästä ei pääse sisään, mutta saadaan tulla sitten ulos, kun ollaan juotu kahvit. Mielenkiintoinen silta, tota pitkin sitten pois. Täällä on meidän sisäänkäynti. Ei ole niin mielenkiintoisen näköinen kuin tuo uloskäynti, mutta tänne toisaalta tultiin vaan kahville, niin mikä sillä sisäänkäynnillä ja uloskäynnillä nyt on niin väliä. Täällä on säännöt, että pitää tilata ainakin 1 juoma tai joku 1 herkku, että saa sitten mennä sillä sillalla pois täältä. Muuten maksaa 100 patia, jos haluaa mennä sitä siltaa pitkin pois. Eli kuka nyt tulee kahvilaan eikä juo mitään? Siinäpä on kysymys. Tässä mun juomassa oli matsaa, kaakaota ja maitoa. Jännä yhdistelmä ja vähän tippu matsaa niin housuillekin tuo vihreä kläntti. Se ei varmaan ikinä lähde tuosta enää pois, mutta se oli pieni vero tästä. Juomasta nyt ei oikein mitään sanottavaa. Se oli teetä ja matsateetä ja kaakaota yhdessä. Tänään aamulla oli paremmat juomat. Olisi ehkä pitänyt ottaa vaan ihan peruskahvia. Jännittää. Nyt lähdetään tänne ylöspäin kipuamaan ja tuolla se meidän silta menee. Tällainen riippusilta. Huojuu, kuulkaa, sen verran paljon ja en tiedä kuinka hyvin nuo kaikki ruuvit on tuolla kiinni, että tästä jos tippuu, niin henki on pois. Ui. Tämä on kyllä heikon tuntunen silta, mutta kai se on joku insinöörit suunnitellut, niin pitää luottaa tähän taimaalaisen insinöörien työhön. Koitan niinku astua näille metallinpaloille, etten aivan tuohon keskelle, jos yhtäkkiä raksahtaa, kuulkaa pois ja tippuu. Niin on jotakin suojaa. Hyi hitsi, tää on kyllä. Olikohan tää nyt virhe? No ei ollut, kun saa hyvää videot. Pikku pysähdys. On tää siistiä, vaikka vähän pelottaakin. Juu. Nyt on pieni ylämäki tässä oikein. Sieltä pikku vilkaisu alaspäin. Juu. Vähän natisee lankut alla. Kuuluu varmaan asiaan. Tosta tuli käveltyä. Tuolta nuo. Aika pitkä matka, pitkä silta on kyllä. Ei ole kauheasti muuta porukkaa täällä. Kyllä siis voidaan antaa taimaalaisille insinööreille peukku. Hyvin rakennettu, ei tiputtu. Paitsi tosin tää silta vielä jatkuu pikkasen, että on tässä vielä pieni mahdollisuus tippua, mutta sanoisin, että 0,0001% mahdollisuus tippua. Pieni kylä ja pieni temppeli sopii hyvin yhteen. Siinä se on. Hieno silta tänne on tehty. Hop, hop. Hop. Hop, hop. Käydään vähän kurkkaamassa temppelin sisälle. Yleensä näitä temppeleitä ei tehdä puusta, mutta tää on tehty puusta.
Sillä lailla ihan hieno. Muistuttaa jotenkin vähän jopa kirkkoa. Sellaista pientä kirkkoa. Täällä on jackfruittia, eli jakkihedelmää. Isoja mötkäleitä, mutta noi ei ole vielä valmiita. Niistä tulee vieläkin isompia. Uskokaa tai älkää. Munkit saa sitten syödä varmaan noin jackfruitit, kun ne on kypsiä. Siinä on hyviä hedelmiä sitten. Vessat on täällä, mutta tuolla on kyllä mahtava pönttö. Tuossa on varmaan mahtava, kuulkaa, tehdä tekosia ulkona ja mukava tuuli tulee ja mahtavat maisemat. Tulin hetkeksi tänne kämpille vähän lepäilemään, sen verran aktiivinen päivä ollut tänään, että koko päivän melkeinpä menossa, mutta nyt pitäisi hakea jotakin syömistä. Lähdetään tonne kadulle katselemaan, että mitä ruokaa siellä olisi ja maistellaan vähän jotakin, mitä sieltä nyt löytyy. Huomen aamuna todella aikaisin aamulla on vielä suunnitelmissa lähteä tonne viewpointille, eli tonne näköalapaikalle katsomaan auringon nousua, joten pitää sekin nyt varmasti tähän videolle laittaa, nimittäin on katsonut kuvista ja videoista, että pitäisi olla aika hieno auringon nousu kyseessä ja aika hienolta paikalta, niin pitää se teillekin näyttää, joten pysykää kuulkaa linjoilla. Nyt ollaan täällä paikassa, missä lupasin maistaa näitä mehiläisen toukkia ja siinä on, mä oon maistanut jo niitä, mutta maistetaan nyt vielä uudelleen, niin saadaan videolle. Mä jo ehdin maistaa näitä, mutta mä maistan nyt uudelleen. On kyllä mielenkiintoinen herkku. Nämä on siis mehiläisen toukkia. Siis nyt ollaan niinku hyönteislinjalla. Vähän kuumaa jopa. Vähän laitettiin suolaa tuohon päälle. Nyt on kyllä eksoottinen. Nää niinku aivan sulaa suuhun. Mutta vähän kyllä ällöttää, se voi sanoa. Sitten vielä bonuksena tällainen, missä on lehtiä ja jotakin yrttejä sisällä. En tiedä sen enempää. Kylmä jo. Eikö sen kuulu olla kylmää vissiin? Tää on hyvä. Nyt on joku kananmuna juttu, en tiedä yhtään. Siellä laitettiin vähän jotain kalakastiketta tai soijaa päälle ja jotakin muuta jauhoa. Maistetaan. Onkohan tää kuinka kuumaa? Jep. Aloin. Kuvaajankin pitää syödä. Onko hyvä? No niin. Voi sanoa, että nyt tuli kyllä oikeasti tuo kananmunahöskä oli ihan hyvää, tai niinku ihan ok hyvää, annetaan nyt 2/5. Sanoisin sille myyjälle, että on kyllä tosi hyvää, mutta se oli ihan ok, en ehkä ostaisi uudelleen, mutta tämä mehiläisen toukat, niin ei ollut kyllä mun juttu. Nyt on niin kuin ensimmäisiä kertoja, kun ei jostakin oikeasti yhtään tykkää. Nyt tippuu vettäkin naamalle. En tiedä sanoinko äsken mehiläisen munia, mutta jos sanoin, niin siis mehiläisen toukkiahan nämä on. Mutta siis uskallan kyllä sanoa silloin, kun en oikeasti tykkää. En esitä, että tykkäisin kaikesta. Joten tästä en kyllä tällä kertaa tykännyt. Näitä nyt on vielä jonkun verran jäljellä. Kyllä mä nyt siitä ainakin 3 lusikallista söin. Totta kai tässä nyt mitä te näette tällä videolla, niin 1 lusikallisen, mutta tossa tein siis YouTube Shorts-videota, niin siinä otin ainakin 3 lusikallista, että kyllä sitä nyt tuli jonkun verran kuitenkin syötyäkin. Mutta kyllä tällaiset toukat ja muutenkin tällaiset hyönteiset, niin kyllähän ne ällöttää. Ehkä se maku ei ole välttämättä edes niin paha, mutta ällötys siitä tulee, kun ajattelee, että mitä se on. Nyt tultiin grillauspaikkaan, mistä on hienot näkymät ja piti ottaa 2 eri settiä, kun meitä on 3 ihmistä, että saadaan istua tässä hienolla näköalapaikalla, niin nyt on ainakin ruokaa. Kattokaa nyt, kuinka paljon tää ruokaa on. Herran jestas. Kaikki on pakko syödä, ei jätetä mitään jämiä. Nyt on syöty ja täällä on jo pimeätä ja oi että kun on täynnä, oli ehkä jopa vähän liikaakin ruokaa, mutta melkeinpä kaikki tuli syötyä, vähän jäi jotakin kasviksi. Ja nyt kämpille nukkumaan ja huomenna, eli varmaan noin 5 sekunnin päästä, niin palaillaan aamulla asiaa ja lähdetään sinne näköalapaikalle katsomaan auringon nousua. Pum pum. Se on kuulkaa kello on 5 aamulla ja pian tulee kyyti hakemaan ja lähdetään kohti näköalapaikkaa. Vähän väsyttää, mutta eiköhän se tästä kuulkaa muutu pian.
Meidän kuski on noin 5 minuuttia jo myöhässä ja katoin justiin tuolta netistä, että auringonnousu tapahtuu noin 10 minuutin päästä ja tästä on 10 minuutin ajomatka sinne näköalapaikalle. Sitten meidän pitää vielä kävellä sinne ylös. Niin kuin näkyy, niin taivas on jo vähän tuollainen vaalea sininen, eli aurinko on siellä jo pian varmasti nousemassa. Ei täällä enää mitenkään todella pimeä edes ole, eli saattaa olla kuulkaa epäonnistunut homma. Thaimaalainen aika on vähän joustava, eli yleensä tullaan myöhässä, mutta nyt on vähän sellainen tilanne, että ei oikein saisi tulla myöhässä, koska sitten missataan se pääjuttu. Sieltä se vissiin tulee, ai. Oli eri kuski, mitä ajateltiin, että on, niin ei heti edes tunnistettu. Nyt mielenkiinnolla katsotaan, että kuinka tässä kuulkaa käy. Kivat ledivalot tuli tänne päälle, tänne taakse. Täällä istutaan. Siellä on kuulkaa autoromu. Joku on romuttanut sen sinne. – 200 metriä ylöspäin mennään. Tänne tuli vähän muutakin porukkaa samalla kyydillä. Oli auto aivan täynnä. Aika korkealle ajettiin autolla. Tuntui, että mentiin koko ajan vaan ylös. Ja matka kesti ehkä joku 15 minuuttia. Että aika korkealla varmaan ollaan. Näyttää vähän pahalle. En näyttää, että olisi niin paljon sumua, ettei täältä näe kuulkaa mitään alas. Katsotaan kuinka meidän käy. Porukkaa täällä on kyllä aika paljon näköjään, mutta ei täältä kyllä varmaan alas asti näe. No, näkymät on aika nolla. Joo. Näköala nyt petti, kun oli niin paljon sumua, mutta täällä on kuulkaa 2 eri maakuntaa. Tässä menee raja. Siinä on Chiang Mai ja siinä on Lampapang. En ole varma kuinka sanotaan, mutta tässä voi niinku hyppiä toisen maakunnan puolelle ja toisen maakunnan puolelle. Kuinka jännittävää. Suurin osa porukasta jo luovutti, ne lähti jo alas, ei ne jäänyt enää odottamaan, ne ei usko, että toi sumu enää tuosta se hälvenee, että täällä on enää muutama hassu ihminen. Mukava nähdä, että just sinä siellä oot katsonut tämän koko videon loppuun ja oot ollut mun mukana täällä Thaimaan, Pohjois-Thaimaan pikkukylässä mukana. Sen johdosta niin kannattaa heittää tilaus, jos et ole sitä vielä tehnyt, niin et sitten missaa tulevia videoita. Se vie sulta muutaman sekunnin, paina siitä, klik. Ja tosta vasemmalta ja oikealta niin voi käydä katsoa lisää videoita, jos tämä video nyt ei vielä tyydyttänyt sua tarpeeksi. Ja muistakaa heittää myös tykkäys, sekin vie teiltä vaan muutama sekunnin. Ja kommentoikaa mitä on teillä mielen päällä, on ihan mitä tahansa, niin heittäkää kysymyksiä tai mitä vaan tästä videosta, niin meitsi vastailee sitten. Ei mulla muuta, morjes!